Hyvää päivää Puuvilla ja Pori. Me olemme, mistäs kuusi muuten ollaan nyt? Me ollaan kuuluvammaksi bändi ja me tultiin teille esiintymään tänään tänne Porin Puuvillaan. Mut mikäs kuukausi on? Maaliskuu. Pitäisikö me aloittaa maaliskuulla? No kyllä, aloitetaan sillä. Okei, okay, kokeillaan. Vaikka ohi olla talvilomasta, aurinko lämpittää, kohta sua jäämään. Maaliskuussa, kevään odotusta, odotan vain talven odotusta. Maaliskuussa, kevään odotusta, odotan vain talven kadotusta. Kolkissaan mouhua ja ohinoissaan kauhua, pian sua lopia jää, on ohi tarvitaan. Teatteri, mutta mitäs me sitten tehdään? Jaa, nyt tuli vaikea kysymys. Eikös tästä muuten olisi meillä yksi laulelmakin? Ja kyllä. Kyllä, sekin on ihan totta. Ei ole tästä laulu. Kokeillaanko sitä laulelmaa nyt? Joo. Kokeillaan. Okay. Ollaan osallisia.
komikko. Minulla on autorikki. Ei me sitten päästä ei ole ammattimessa. Mutta jos yritetään saada se käyntiin, kokeillaanko sitä porukat? Joo, kokeilla. Ei lähde, voi... Ei, nyt lähde. Esitettävän silloin 4 vuotta sitten. Joo. Oli pieniä haasteita. No pieni, niin, taisi on, joo, muistan, oli pieniä haasteita, muistan kyllä. Pitäisikö me tehdä siitä, esittää laulelma siitä, millainen haaste meillä oli silloin 4 vuotta sitten? Voidaan tehdä niin. Okei. Okay. Mikä on tää virus uusi? Mikä on tää virus uusi? Auttakaa meitä kaikki huusi! Auttakaa meitä kaikki huusi! Mikä se on, kuka ottaa selvä? Mikä se on, kuka ottaa selvä? Mikä on tää kohta hoitaa pää? Mikä on tää kohta hoitaa pää? Ei postia saa, ei halata saa. Muuten voi joutua lupentaa. Kutskaa joku, joka selvittää. Mikä on virus, on minun etä. Lorina, korina, joka päivä horina, virus on nimeltä horina. Rytmiä. Tuleeko se tänne ja kaikki tappaa? Tuleeko se tänne ja kaikki tappaa? Ainakin Mikku sormista nappaa. Ainakin Mikku sormista nappaa. Voiko se lyödä lattia rakoa? Voiko se lyödä lattia rakoa? Onko mentävä äkkiä papa? Onko mentävä äkkiä papa? Ei koskea saa, ei halata saa. Muuten voi joutua lukkoetaa. Putkaa johti, joka selvittää. Mikä on virus, on minyytä. Lorina, korina, joka päätä.
voi joutua lupettaa. Kutsutaan joku, joka selvittää, mikä on virus ominoita. Lorena, korena, joka päivä horena, virus on nimeltä korena. Eikös muuten joku voi tarkistaa vähän, että miten me siitä selvittiin? Kyllä vain, kyllä vain. Kuka sen oikein henkilö näinä päivinä tarkistaa, että... Se on varmaan se Kähkönen, olisi. Kähkönen, kyllä vain. Kähkönen ei koskaan vastaa puhelimeen. Ei, hetkinen, Kähkönen. Mä oon pitänyt sinne soittaa, mutta se ei vastaa. Pitäisikö sinne soittaa laulelma? No kyllä, mä en saa kyllä sitä kiinni, vai pyrkin. Kähkönen on ryppäämässä. No ei voi olla ryppäämässä, siellä on puhelin kiinni varmaan. Ei akku loppu, mutta laulalla yritetään. Kähkönen käy kyllä saunailloissa, mutta ei se ryyppää vaan. Kähkösen lista. Niin, mitä ihmettä sillä on Kähkösen lista tuolla? Minkä takia sulla on Kähkösen lista? Niin, täytyisikö tulla vähän sinne alaks? Ei, kyllä me nyt lauletaan tää yksi laulu. Mä kuulin muuten, Semmo puhuu vähän, että Kähkönen on nyt Riikka Purran ja Orpon kanssa hallituksen iltasaunassa. Sen takia hän ei ole voinut tulla. Ei, niin onkin. Niin. Tiedättekö muuten, mitä ne laulaa siellä aina?
Ei haju. Leikataan. Juu, niillä on sellainen voimalaulu. Lauletaanko mekin? Joo. Lauletaan. Okei. Okay. Millä me selviydytään näistä leikkauksista. Mutta esittelepä se ja me... Oi, minä esittelen siis meidän bändin. Selvä homma, mä nousin vähän ylös, mun on helpompi. Tässä on Ari Iipola, hän soittaa kitaraa. Moi moi! Tässä on meidän taustalauluja kaksi kappaletta, Kimmo Teräväinen. Moi moi! Ja Joona. Ja Jani. Moi moi! Muistamme Helsingin soittaa Santeri, rummuista Matti ja Eemeli, mutta ei viimeisenkään vähäisimpänä. Hän on meidän uusi basisti Matias! Ja minä olen ykköslaulaja eli Eija. Mitä tuolta kenepahtaa? Jaha, siellä on vielä yksikin, Matti Virtanen. Tiia, Kerttu ja Mika. Ja Milla. Ja Millakin. Ja sen verran vielä voidaan vähän kehua tätä Tiiaa, kun se on tehnyt nämä laulut. Kyllä. Kyllä. Mutta se selviytymiskeino, mikä se on? Yeah.
me selvitään, ratkaisu keksitään. Mennään kohti uutta mahdollisuutta, kohti uutta epänormaalia. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos.